Päivää kaikille. Tässä nauhan pieni jälkiselostus. Älkää ihmetelkö sitä musiikkia, mä en keksinyt aihetta. Ja sitten älkää ihmetelkö siinä lopussa sitä muuta puhetta. Se johtuu siitä alkuperäisestä videon äänestä, kun se on tarpeeksi pitkää musiikkia siihen. No eipä tässä mitään muuta. Moi moi. Twisted wings, beauty not needed here. Lost my love, lost my life in this garden of fear. I have seen many things in a lifetime alone. Mother love is no more.
Se on tyhmää. Miksi aina nää muut nousee ylös niin nopeasti? Mä en tajuu sitä. Miksi mun ase meni? Miksi ei muiden? Miksi mun aseet on sidottu niin käsiin? Miksi ei mun? Kertokaa se! Nyt hyppykää tässä näin vähän sen näin. Niin saatte takaisin vauhdin. Mä hävin nyt tän vähän niin monesti kun mä oon jäänyt tohon oven jumiin. Ja tähän näin. En oo muistanut hyppiä. Ihan oikeesti, kuunnelkaa mua. Mä vetän nyt tän 4 vai 5 ja 6 kyllä riittää. Mä oon tosi monesti vetänyt tän lävitteen. Uskokaa mua, uskokaa mua. Mä en valehtele koskaan. Koskaan. No joskus. Sitten peliehdotuksia saa esittää. Joo, tietenkin nekin on rajallisia. Mirosettiä saatte, ainakin nyt lähiaikoina, niin kauan kuin mulla vielä se on. Nyt tulee niin klassinen hetki, ellette oo pelannut tätä peliä! Ei! No! Thank you! Joo. Jos joku valittaa, että tää on PC Moskaa, niin haistako paskaa? Tää ei oo tietokoneen Moskaa. Ja hei muuten Ops 2 koneella saatte nähdä joskus, jos haluatte. Joskus. Niin, noin 60 vuoden Sitä tulee sitten varmaan muun kanavalle, koska ne ei ole kaksos-duplakanava. Eikä jälkeen. Ui! Jipii! Ongelmia. Video! Tähän on hyvä lopettaa. Vai mitä? Sitä minäkin.